Moi! Tervetuloa. Oot eksynyt Nean-neulomaa käsityö- ja neuleaiheiselle YouTube-kanavalle. Minun nimi on siis Nea. Kuvailen täältä Pohjois-Karjalasta tällaista neuleaiheista sisältöä tänne YouTubeen nykyään hyvin harvakseltaan, mutta kuitenkin silloin tällöin. Edellisestä jaksosta on varmaan jo useita kuukausia, mutta ei anneta sen haitata. Toivon, että siis kuvaan nyt ulkona, koska minulla on kesälomalaiset täällä kotona. En saanut nyt tästä kuvausympäristöstä millään tavalla kivaa tai viihtysää. Suunnilleen nyt tämmöisen jonkun vähän tasaisen taustan etiin tähän, että saisin kuvia sit laitettua puolelle tai toiselle, jos tulee tarvetta sille. Ja toivon tosiaan, että tuuli ei hirveästi nyt humisisi, koska on aika semmosia kovia tuulenpuuskia aina välillä. Ja joo, minun nimi on siis Nea ja tervetuloa. Tässä videossa olisi ajatus, että esittelen valmiita töitä, muutaman keskeneräisen työn ja ehkä puhun sitten vähän suunnitelmista, mitä minulla on. Olen itse nyt siis tosiaan viimeistä viikkoa kesälomalla. Ensi viikolla pitäisi palata taas töiden ääreen ja minulla oli loman alusta asti siis sellainen suunnitelma, että kuvaan uuden videon, mutta nämä ekat lomaviikot meni kyllä ihan täysin kaikkia muita asioita hoidellessa, niin ei tullut kyllä, ei vain jäänyt aikaa sille kuvaamiselle. Mutta nyt sitten ajattelin, että jos en tänään kuvaa, niin sitten se jää kokonaan se kuvaaminen minulta tekemättä tällä lomalla. Ja sitten taas, niin kuin taisin viime videossa puhuakin sitä, että se kynnys siihen kuvaamiseen aina kasvaa ja kasvaa, mitä kauemmas sitä siirtää, kun sitä häviää se kaikki rutiini, niin kuin nyttenkin on hävinnyt, siis ihan kun en olisi koskaan mitään videoa käynyt kuvaamaankaan. Mikit oli häveissä ja mietin, että missä minä kuvaan ja joo, ihan katastrofi. Mutta tässä nyt sitten ollaan. Tämä on tämmöinen matalan kynnyksen, jos haluat semmoista ammattimaista ja siistiä ja viimeisteltyä sisältöä, niin tämä video ei ole kyllä todellakaan sitten sinulle. Tämä on tämmöinen hyvin matalan kynnyksen amatöörivideo. Joo. Mutta lähdetään katsomaan niitä valmiita töitä sitten. Minä yritän miettiä, että mitähän minä olen viime jaksossa näyttänyt. Yksi valmis työ minun pitää vielä käydä hakemassa, mutta haen sen jossain vaiheessa. Ei kun nyt mikään hakea sen, koska muuten minä unohan pausetan hetkeksi. Noniin, nyt minulla pitäisi olla kaikki valmiit työt tässä ja todennäköisesti semmoiset aktiiviset keskeneräisetkin on. Mutta lähdetään nyt vaikka liikkeelle minun sukkalaatikko jutusta. Nämä on siis ihan tämmöisessä kenkälaatikossa minulla tällä hetkellä sukat ja yritän nyt siis miettiä, että mitähän sukkia minä olen teille viime jaksossa näyttänyt. Ehkä mä käyn vaan kaikki nämä sukat nyt läpi. Osan on esitellyt, mutta ei se haittaa varmaan, että tulee kertausta. Joo, tämmöiset kirjoneulesukat löytyy mulla täältä laatikosta ja nämä minä olen esitellyt, sen muistan. Nämä on joulukuun lopulla, kohan minä nämä neuloin. Niina Laitisen ohje. Sitten täällä on tämmöiset raidalliset sukat. Tässä sukkalaatikossa siis minulla on ajatuksena nyt se, että neulosin varastosta sukkalankoja pois. Ja nämä kaikki taitaa nyt itse asiassa ollakin tehty ihan varastolangoista, mitä tuolta löytyy. Eli tämä raitalanka oli jotakin muumilankaa ja sitten tämä muistaakseni ihan 7 veljestä tämä kantapää ja sitten täällä resori. Olikohan nämä tammikuun sukat? Oli varmaan vuodenvartijat. Tämä on tosi kiva malli ja tämä minulla on ajatuksena, että minä neulon tällä mallilla useammatkin sukat, mutta en ole vielä
edistynyt siihen. Öö, Sitten täällä on nämä Jonna Kapelan suunnittelemat vinhat. Nämäkin olen olevinaan kyllä varmasti esitellyt. Olikohan sitten nämä? En muista näiden nimeä, mutta nämä on ihan sukkalaatikon sillä niitä kuukausohjeita. Ja minä olen nyt neulonnut siis 4 sukat. Tammi, helmi, maalis ja huhtikuun sukat. Touko- ja kesäkuun sukkia en ole neulonnut niillä ohjeilla, vaan ne on nyt omavalintaisia ohjeita, hyvin siis perussukkia. Mutta nämä tulee kaikki sukat minun sukkalaatikkoon, jonka otan loppuvuodesta sitten käyttöön. Ja täällä on siis sitten ne retkisukat. Vähän pidemmällä varrella ja semmoinen, että minä olin siis jotenkin ajatuksissani neulonnut siis näitä raitojen välikerroksia tänne paljon enemmän kuin mitä siinä ohjeessa oli. En muista, olisiko nämä ollut viime jaksossa jo kesken vai oliko ne vasta olinko aloittamassa niitä. Mutta tällaiset. Näitä on varmaan näyttänyt. Nämä on ne jotkut, laitan nimen tähän johonkin. Näissä on tää tämmönen kantapää. Ja nämä on neulottu, mun mielestä nämä on Kettujarnssin sporttisukkalankaa. Tuli kivat. Ja nyt väitän, että ehkä näitä loppuja sukkia, ei kun näitä, joo, nämä on varmaan ollut silloin kesken viime jaksossa. Eli näissä on, tämä violetti on Pirtin Kehräämön tekusukkalankaa, eli Texel. Lampaan villaa, semmoista tosi karheeta ja siinä kai on ajatus se, että sit se kestäisikin sukassa paksua sukkalankaa. Ja sitten tämä punainen on ihan varmaan 7 veljestä. Tämmöiset. Minulla on nyt vähän ajatus ehkä, että näitä pitäisin tälleen. Mutta tällaiset sukat. Näihin ei ollut mitään ohjetta. Ihan vaan omasta päästä neuloin nämä. Ja sitten täällä on minulla tällaiset sukat. Nämä on Fingering-vahvuisesta sukkalangasta. Muistaakseni nämä on Kettujarnssin, olisikohan merinosukkaa. Ihan omasta päästä siis vaan tuohon päälle tein tuollaista joustinneuletta. Nyt menee junaa. Eli keskeytän hetkeksi. Asutaan siis junaradan varressa, niin aina joutuu vähän keskeyttämään. Et tosiaan tämä pääväri on Kettujarnssin jotakin merinosukkalankaa ja sitten tänne raitoihin on käyttänyt, tämä on Rouva Silmusolmun joku mini merinosukkalankaa sekin. Ja näistä tuli tosi kivat ja tällaisia haluaisin neuloa lisää itselleni, koska nämä on hyviä perussukkia, kestää jalassa tuon joustinneuleen ansiosta, mutta kun minä en tykkää tämän joustinneuleen neulomisesta. Mutta joo, näitä haluaisin tehdä lisää. Ja olisi ohkaisille sukille sillä tavalla tarvetta. Nämä kaikki sukat on noin koko 39/40, että minun omaan jalkaan sopivia. Ja sitten viimeiset sukat on tämmöiset. Näissä on tämmöistä pintaneuletta, resori, lappu
hollantilainen kuin ranskalainen kantapää ja ihan leveät nauhakavennukset, niin kuin minun perussukka on tämmöinen. Eli mie teen yleensä kantapäänkin aina, en tee vahvistettua kantapäätä, koska minulle ei sukat yleensä mene kantapäästä rikki. Ja sitten teen tosiaan tuon ranskalaisen käännön sinne ja sitten leveän nauhakavennuksen tänne kärkeen. Näihin olen inspiraatiota ottanut yhdestä kirjasta, jonka nimen laitan tähän ja vaikka laitan kuvan. Siinä ne oli vaan tehty siis ohkaisesta sukkalangasta, mutta nämä on tehty ihan 7 paksusesta. Eli sukkia minulla on nyt täällä minun laatikossa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10 paria. Eli jos 12 paria oli tavoite, niin aika hyvällä mallilla on nyt. Toivottavasti tulisi enemmän kuin 12. Mutta tosiaan edelleen ajatuksena neuloa tuolta noita sukkalankoja pois tuolta varastosta, koska siellä on hirveät määrät 7 veljestä ja nallea ja faabelia ja venlaa ja nuurdia ja sitten on näitä käsiin värjättyjä sukkalankoja, niin saisi niitä käyttöön. Mutta siinä oli osa nyt näistä valmiista töistä. Sitten viime jaksossa taisin näyttää teille, olinko aloittanut? Olin neuletakkia ja se on valmis. Tämmönen Anna Johannan neuletakki, malli Easy, jota olen aloittanut jo joskus aikaisemmin jostain toisesta langasta, mutta koska minä en muistanut yhtä, että missä kohdassa minä sitä olen menossa, niin minä purin sen pois ja aloitin toisesta langasta sitten uudestaan. Ja tämän mallin juttuhan on tämä selässä oleva patenttineule kuvio. Eli tämä jää siis selkään. Ja tätä on tosi vaikea näyttää päällä. Minä toivon, että minä saisin otettua vaikka videopätkän, missä tämä on mulla päällä, tai edes kuvia tästä. Ja sitten tässä edessä on tämmöiset patenttineule reunat. Lankana tässä oli mulla Novitan Suomivilla. Ja minä tykkään tästä langasta ihan tosi paljon. Olen neulonut tästä aikaisemminkin. Ja se on, se on kestänyt hyvänä ja minusta tämä on tosi hyvä lanka ja harmittaa, että Novita on tämän lopettanut. Sattaakohan kohta vettä? Alkaa näyttää ilma vähän siltä ja menee synkäksi. Mutta joo, tämmönen. Ainoa mikä tässä oli nyt vähän, niin tänne tuli siis tänne helmaankin vielä sit niin kuin patenttineuletta. Ainoa mikä tässä oli, että kun minä sain tämän valmiiksi ja puikoilta pois, niin tämä oli ihan semmoinen ryttyläjää, koska nämä reunan nämä patenttineule kaitaleet, niin nämä veti tätä aika paljon kasaan, tätä miehustaa tästä. Mutta kyllä se sitten siitä kastelussa oikein, ja se sanottiinkin siinä ohjeessa, että se voi niin tehdä. Mutta tämä on oikein kiva neuletakki. Saisinko minä näytettyä vähän? Tämmönen ei kauhean pitkä, koska minä en tästä sellaista halunnutkaan tehdä. Ja tää jää tälleen. Hihat on ehkä pikkasen liian pitkät, mutta mieluummin tykkään pitemmistä kuin lyhkäisemmistä hihoista. Nyt tää jää vähän näyttää tässä epäsiistiltä. Tää helma, tää vähän niin kuin kellottuu tai levenee johtuen tästä patenttineuleesta. Ja huomasin tuossa, kun kattelin näitä minun sukkalaatikon sukkia, ja nyt minä olen niin näitä minun, mitä minulla on suunnitelmissa ja mitä minä olen neulonut, niin
Mulla on tosi paljon tämmöistä siis violettia ja pinkkiä näissä minun töissä. Mutta toisaalta se on minun ihan lempiväri, niin eipä se mitään. Mutta ehkä ajatteleisin, että olisi kiva saada jotakin muutakin väriä vaatekaappiin. Mutta sellainen valmis. Sitten seuraavana olisi minä on siis taas vähän huonoilla muistiinpanoilla liikenteessä, joten minä täydentelen tähän nyt näitä tietoja sitten näistä neuleista. Mutta tämä oli tosiaan nyt Iisi ja Anna Johanna. Sitten kesän, olisiko se ollut toukokuuta, kun aloittelin, halusin neuloa itselleni kesäpaidan ja sitten Ravelryssä tuli vastaan semmoinen malli kuin Cloud Break D, olisikohan ollut. Ja se näytti tosi kivalta ja ajattelin, että tuolla sen minä neulon itselleni. Ja tämä olisi täällä nyt sitten valmiina. Tän on neulonut tuosta ihan Prismasta ostetusta Hausen Estiva silkilangasta. Eli sellainen viskoosi sekoitelanka, josta olen neulonut aikaisemminkin yhden teepaidan itselleni. Se on kiva neuloa ja se on kestänyt ihan hyvänä se pusero. Ja oli semmoinen edullinen lanka, niin ostin sitten sitä. Ja nyt tämmöisessä savun sinisessä värissä. Tästäkään minä en ole ottanut kuvia. Tämä on ollut mulla käytössä, mutta tämä kuvien ottaminen mulla on nyt jotenkin tosi pahasti tökki. Kiva ohje. Nämä on, ekaa kertaa tein tällaiset niin kuin hihat ja olat. Istuu tosi kauniisti. Tykkään siitä. Nyt vaan sitten ainoa, mikä minua jää vähän häiritsemään, niin tässä kun poimittiin sitten silmukat tätä resoria varten, niin tänne jäi tämmöiset vähän rumat reijät. Olen ajatellut, että ehkä nämä jossain vaiheessa ihan vaikka ompelulangalla sitten kurssisin pikkasen kassaan, että ei häiritsisi niin paljon. Ja minä olin ostanut tätä 300 grammaa ja ne, jotka on minun videoita katsellut, niin tietää, että minä olen tosi huono tekemään noita siis niin kuin mallitilkkuja. Siis minä en oikeastaan koskaan tee, mutta ehkä pitäisi tehdä. Ja en nyt muista, että miten tämä nyt sitten paksuudeltaan tämä lanka jotenkin istui siihen ohjeeseen tai puikkokoko tai muu, mutta tästä tuli aika väliä. Olisin voinut valita koon ainakin pienemmän. Ja minä olin ostanut tätä tosiaan 300 grammaa ja sitten viimeisillä kierroksilla halusin tästäkin sellaisen lyhkäsen, että tämä voisi pitää mekkojen ja hameiden kanssa. Niin minultahan siis alkoi loppua lanka kesken. Ja onneksi sitten tuolta varastosta löytyi tämmöistä ikivanhaa Novitan jotakin puuvilla sekoitelankaa, kohan tämä oli, en muista nimeä. Niin sitä laitoin tänne helmaan nyt sitten näihin aina oikeisiin. Ja kun olisin hoksannut tämän täällä, niin olisin laittanut sitä tänne jokaiseen väliin, että siitä olisi tullut semmoinen suunnitellun näköinen, mutta enhän minä sitä liian tai niin kuin ajoissa hoksannut, että se tulee loppumaan minulta tuo lanka. Mutta tällaisen, tämä tosiaan paino siis vähän päälle 300 grammaa tämä paita ja tulee varmasti olemaan käytössä. En tiedä nyt sitten, onko tämä minun värinen, mutta tykkään tästä kovasti ja voisin neuloa tämän mallin mielellään vaikka uudestaankin. Mutta tällainen. Sitten kun sain tuon paidan valmiiksi, niin halusin, tai itse asiassa siinä kun katoin sitä minun puuvillalankavarastoa, että onko siellä tuohon paitaan nyt jotain sopivaa sinistä, että millä saisin tuota helmaa vähän jatkettua.
niin tajusin, että mulla on aika paljon siellä sellaisia kaiken maailman puuvillalankakeriä. On yksittäisiä, jotakin on pari kerää. Ja ajattelin, että niitä pitäisi nyt alkaa tuhota sit sieltä pois. Ja sitten mulla oli tämmöistä viininpunaista Novitan puuvillalankaa. Olikohan 400 grammaa, niin mä ajattelin, että no mä otan ensimmäisenä sen työn alle. Ja mä aloin neuloa tolsta teetä, joka on Rebecca Clown ohje, löytyy Ravelrystä. Ja sehän on tosi kiva ohje siitä, että siinä on erilaisia, kun sä ostat sen ohjeen, niin sä saat siinä hyvän perusohjeen tämmöisen niin raglan mallin paitaan. Tulee kuuma tää neuletakki päällä. Ja sit sä saat siinä myös sellaisen modausliitteen, että kuinka sä voit sitä puseroa muokata erilaiseksi. Ja siis tosi hyvä ohje, tykkäsin. Ja hyvä perusmalli, istuu tosi kivasti. Ja tässä on nyt minun tolsta. Ja tein sinne tämmöiset reikä-rivit tänne raglan saumaan, eli lisäsin langan kierrolla, jonka neuloin vaan sitten oikein. Ja sitten ne jatkuu tänne helmaan asti. En muista, oliko siinä, varmaan oli siinä modausliitteessäkin joku tämmöinen. Siinä oli kaikenlaisia erilaisia vaihtoehtoja. Ja miehän siis neuloin tätä pimeinä iltoina. Ja kuten te nyt huomaatte, niin tässä puserossahan kulkee raita. Eli tässä tummempi, vaaleampi ja helma on taas tummempi. Ja nämä kaikki lankakerät oli täsmälleen samaa värierää, täsmälleen samaa lankaa ja täsmälleen samaa väriä. Mutta siitä huolimatta, tässä on raita tässä paidassa. Ja en huomannut tätä kun vasta siinä vaiheessa, kun mä olin neulonut tämän puseron valmiiksi ja vetäisin tämän päälle. Ja voitte arvata, että miten paljon minun ärsytti. Tämä on nyt muuten siis suoraan käytöstä. Tämä on itse asiassa pessuun menossa. Että tämä on ollut minulla nyt käytössä aika paljonkin. Mutta joo, siis kyllä ärsytti. Ja siis minunhan olisi pitänyt purkaa siis tämä koko paita tänne asti. Ja olisi ollut epävarmaa, että olisiko minulla siis, tähän taisi mennä 5 kerää lankaa. Ja myös on omituista, että miten minulla on sattunut, että minulla on ensin ollut sitä tummaa, sitten minulla on ollut useampi kerää kuitenkin sitä vaaleeta ja sitten on ollut taas tummaa. Että miten ihmeessä tähän niin kun on tullut tämmöinen raita. Mutta nyt minä toivon, kun minä tätä peseen ja pidän ja peseen ja se kokemus, mikä minulla on näistä tämmöisistä Novitan puuvillalangoista on se, että nämä ei pidä väriään kauhean hyvin. Niin minä toivon, että tämä väriero tästä tasoittuu ja loppujen lopuksi minulla on sitten suht vähän enempi tasavärinen paita. Ja toinen vaihtoehto, mitä minä myös olen pohtinut, että minä ostasin pesukoneen värin ja värjäisin tämän. Mutta ärsytti todella paljon tämä. Että tämä on tosi kiva malli. Ja tästä siis nyt neuloin, minulla on usein, siis olen tehnyt puuvilla langasta puseroita, mutta minä olen aikaisemmin tehnyt ne ihan liian tiheällä, tai siis pienellä puikolla, että on tullut liian tiukka tiheys siihen. Mutta nämä neuloin muistaakseni 4 tai 4,5 puikolla tämän, niin tästä tuli tosi laskeutuva ja siis tosi mukava päällä. Tämä ei hiosta, tämä ei ole kuuma, tämä ei ole liian paksu, vaan tämä on niin kuin tämmöinen
laskeutuu nätisti ja on ihana luttero. Niin tämmöisen puseron tein ja no ei tästä muuta. Harmittaa tuo väriero kyllä, mutta eipä sille enää maha mitään. En ole käymässä purkamaan, joten turha sitä harmitella. Tää vaan toivoo, että se pesuissa tosiaan nyt sitten tasoittuu. Ai niin, olisiko minun pitänyt esitellä, että mitä minulla on päällä? Minulla on siis Sari Nordlundin suunnittelema kuutar. Onkohan tämä nyt se teepaita-versiosta neulottu? On varmaan, ehkä. Ja tän on neulonut Rouva Silmusolo mun BFL-sokista. Ja tää on kiva. Tääkin on tämmönen lyhyt, mitä mie pien mulla on täällä mekkolla. Tällainen. Sitten mulla olisi vielä yksi valmis työ, joka oli minun juhannuksen aloitus. Mie siis osallistuin Silmukkavirran järjestämään 7 neuletta tyynyn alle kaliin, mutta mie en aloittanut 7 neuletta, vaan mie aloitin vaan 3, joista 1 on nyt valmis. Ja. Tää pusero vei minut nyt niin mukanaan, että sen takia mie nyt sit en saanut aloiteltua kuin vaan 3 neuletta. Täällä on tämmönen. Tää on Love Note-paita. Tinkan knitsin. Täällä näköjään langanpätkä päättelemättä. Tää on just eilen kastelin tämän ja täällä on vielä langanpätkät töröttää, mutta tää on valmis. Ja tää on siitä nyt semmonen erityinen. Mie halusin aloitin tämän juhannusaattona ja mie halusin juhannusaloitukseksi sellaisen jotenkin erityisen aloituksen. Ja tässä on lankana siis minun täältä paikallista kesälahtelaista lampaanvillaa, Varmon villaa, joka on siis ihanaa. Tää on niinku ihan superihanaa tämä lanka. Voi ei, mulla on karannut silmukka täältä. Tää ottaa tuo talteen, anteeksi hetki. Kun mulla jotakin on tapahtunut nyt. Mut joo. Ja mulla oli tätä 3 vyyhtiä. Tässä oli juoksevuus 250 metriä 100 grammassa ja mulla oli tätä 3 vyyhtiä. Ja minä olen aloittanut tästä esimerkiksi, mitähän huivia minä aloitin. Olisiko se ollut rukkihuivia? Ja sitten, että ei, purin pois. Ja minä suunnittelin että tästä tulee kuusistohuivi. Ja en halua huiviksi. Minä haluan tästä puseron. Sitten, että eihän me olla että ei minun koko XL suunnilleen, niin eihän riitä puseroon se lankamäärä. Mutta tämmöisen lyhytihaisen riitti. Ja minä ajattelin, että tämä olisi nyt hyvä talvella mekkojen päällä tai sitten pitkähihaisen trikoopaidan päällä. Ja tämä on niin lämmintä ja ihanaa pehmeätä villaa, että ei. Tämä on ihan unelma. Ja tämä oli tosi kiva malli. Tykkäsin neuloa tämän. Tämä pitsi oli sellainen niin kuin tosi helppo ja yksinkertainen ja joutuisa ja sen oppi ulkoa. Mutta sitten se on tosi kaunis tuossa. Ja tähän käytin nyt sitten, en tänne pääntielle, vaan tänne hihansuihin ja helmaan. Katoin Maikki Langanpäässä YouTube-videon ja hän oli siellä näyttänyt tämän tällaisen päättelyn, joka käy 1 oikein 1 nurin. Sen tulee vähän niin kuin tämmöinen pieni, vähän niin kuin nirkkomainen. Tämä on tämmöinen koristeellinen tämä päättely. Tein tällaiset nyt sitten tänne helmaan ja hihansuihin. Voin laittaa sen päättelyn nimen tuohon. Ja tästä tuli kiva, tosi ihana.
Yritän ottaa tästäkin nyt jonkunlaiset kuvat sitten, koska eihän tää tässä, mie vaan tätä nostelen, niin saa minkäänlaista kuvaa siitä. Mutta siihen meni melkein kaikki. Sitä jäi ehkä sellainen, olisiko jäänyt 30 grammaa sitä lankaa, että ei siitä enää niin kuin olisi hihoihin tai mihinkään riittänyt. Joo, eli se oli nyt niin kuin yksi niistä juhannuksen tai 7 neuletta tyynyn alle kalin aloituksista. Ei, on mulla vielä yksi valmis työ. Tämä oli, olisinko me tehnyt tämän toukokuussa. Tämä on tämmöinen virkkaus itse asiassa. Tällainen, mikä tämä nyt olisi, patalappu, pikkuliina. Tähän virkkasin, tämä oli jossain Kotiliesi-käsityölehdessä, tämä ohje. Ja tähän on käyttänyt kaiken maailman jämälankoja. Tässä on varmaan Novita Samosta, jotakin puuvilla sekoitehässäkkää ja on varmaan jotain akryylilankoja. Tätä en kyllä kuuman kattilan alle laita, ettei tämä sulaa, mutta pidin tätä siis esimerkiksi mulla oli kukkakimppu, niin maljakon alla. Just tää on söpö. Ja tämmönen vähän tämmönen, niin kun halusi tehdä jotakin söpöä ja ei niin semmoista välttämättä tärkeää, niin tein sitten tällaisen. Mutta tämän jos tekisi puuvillalangoista, niin olisi tosi kiva pannualunen. Mutta näissä on tosissaan jotain sekoitteita näissä langoissa, niin tätä en nyt kuuman minkä alle uskalla laittaa. Nyt tällainen söpö pikkuliina. Siinä oli valmiita. Sitten keskeneräisiä on tällä hetkellä mulla tuossa 3. Ne on aktiivisia. Tai aktiivisia, mutta kuitenkin. Nämä 2 näistä on aloittanut nyt siihen 7 neuletta tyynyn alle kaliin. Täällä on toisena on tämmöiset sukat. Oranssit, räikeet. Siis nämä on ihan perussukat tämmöisellä, mitä tää nyt on, rikotulla joustimella. Onko tää rikottu joustin vai mikä? Näihin ei ole mitään sen kummempaa ohjetta. Ja tää on nyt eka sukka on, että pitäisi vaan tuo kärki vielä päätellä ja tää olisi sitten valmis. Ja lankana on Novita Nalle. Eli edelleen jatkan tätä minun sukkalankojen määrä pienemmäksi. Mutta tällaiset. Näistä ei nyt tämän kummempaa. Neulon 3 millin puikoilla näköjään. Minulla on tämmöiset lyhkäiset. Näillä on kiva neuloa sukkia välillä. Yleensä teen pyöräpuikoilla, mutta nyt vaihteeksi näillä. Ja sitten toinen siihen juhannushaasteeseen kesken oleva työ on täällä. Täältä on tulossa huivi. Tällainen pikkuhuivi. Tää on Mara Shawl Audrey Borrego. Kirjoitan nimen tuohon. Ravelrystä löytyy. Tämmönen tähän tulee tämmöisiä pintajuttuja ja reikiä. Kiva pikkutyö. Ja lankana minulla on tässä, löysin 2 erää Onionin, tää on jotain sitä nokkossukkalankaa, niin ajattelin, että tämä voisi olla tähän nyt hyvä tähän huiviin, että saan tämänkin pyörimästä tuolta pois. Ja väri oli ihan kiva ja tätä nyt vaan, tää ei ole mikään semmonen nyt akuutti, että tämä neulon silloin tällöin, kun on
sopiva väli muista töistä. Niin sitten tätä huivia. Joo. Ja sitten se viimeinen. Tätä minä näytin muistaakseni viime kerralla. Vai olinko minä aloittamassa tätä vai ei kun näytin. Ohje on tästä Veronika Lindbergin eli Kutovakikaan Knit This -kirjasta. Nimeähän minä en muista. Maybe Forever -paita. Tämmönen patenttineule pusero. Ja tää oli minulla nyt siis jo pitkään siellä, siis kaikki muut kiilas tän ohi, niin tää oli pitkään minulla jäähyllä, että mien tätä neulonut, mut nyt sitten kun sain tuon juhannuspaidan valmiiksi, niin otin tämän työn alle. Täällä on siis nyt näin. Tältä näyttää, täällä on roskia. Eli täällä olisi nyt toinen hiha on niin kuin resorissa. Ja toinen hiha sitten puuttuu. Ja tästä tulee kyllä ihan unelmanpehmonen paita ja minä tykkään tästä väristä tosi paljon. Ja lankanahan minulla oli tässä Lana Crossan silkkimohairi ja Jerte Karnin wool silkki. Ja tulee hyvä. Tosi mukava yhdistelmä ja minä tykkään itse tuosta patenttineuleesta, että minkälainen sitten tulee. Sitten tulee sellainen ilmava ja pehmeä ja lämmin ja ihan täydellinen talvelle tämä pusero. Pitäisi nyt vaan saada nuo hihat neulottua siitä valmiiksi. Ja jotenkin tämä patenttineuleen tuo neulominen on minulle semmoista, kun siinä toistuu se rytmi, niin se on jotenkin tosi, minä huomaan, että minä rentoudun siinä, kun minä saan neuloa patenttia. Että se on jotenkin, tekee minun aivoille ilmeisesti hyvää siinä se rytmi. Ja tulee kivaa paita. Sitten minulla on, piirtelin eilen kaavoja vähän, minulla on ajatus, että minä ennättäisin vielä tällä viikolla ommella. En ole ommellut mitään sen kummempaa tosi pitkää aikaa, mutta nyt olisi tarkoitus ommella itselleni housuja. Ehkä hamee. Että katsotaan, jos ensi jaksossa sitten olisi niitä valmiina. Sitten on suunnitelmissa on myös neuloa niitä puuvillalankoja vähemmäksi. Et ehkä tehdään vaikka toinen tuommoinen tolsta. Ehkä raidallisena, koska minulla on siellä sellaisia yksittäisiä keriä. Minä olen joskus ostanut niitä ajatuksella, tai siis joskus virkkasinkin meidän lapsille useampia pehmoleluja, ja minä olen ostanut niitä puuvillalankoja ihan siis tämmöiseen virkkausajatuksella, että minä tekisin niistä heille pehmoja, mutta nyt alkaa kaikki lapset olla sen verran isoja, että ei heitä niin kuin enää oikein pehmot kiinnosta. Niin ne joutaisi sieltä nyt sitten muihin käyttöihin. Sitten minulla olisi suunnitelmana vielä neuloa. Perheeseen on tulossa tosiaan vauva, tai ei meidän perheeseen, vaan lähipiiriin, korjaan, niin pitäisi neuloa jotakin vauvajuttuja, mutta en ole saanut niitäkään vielä aloitettu. Taisin puhua, muistanko oikein jo edellisessä jaksossa. Mutta se on yhä niin kuin suunnitelmissa ja työn alla. Ja sitten otin yhdet langat tähän, mitkä haluaisin saada käyttöön. Mutta kun minä en ole löytänyt nyt oikein ohjetta, mihin minä haluaisin nämä käyttää. Mulla olisi 3 vyyhtiä täällä Aaran tuntopohjaa, eli BFL villasekoitetta. Sävyssä kriikuna. Niin nyt antakaa
minulle ohjevinkkejä, mitä minä näistä tekisin. Minä en nyt oikein tiedä, onko tämä väri enää sellainen, mikä minua puhuttelee. Pitäisikö minun ostaa tähän joku mohair-kaveriksi? Ja onko tämä nyt minun sävyinen, kun tämä on aika, siis näyttää violetimmalta tuossa kamerassa kuin mitä tämä nyt on. Tämä on jotenkin aika harmaa, mutta ehkä minun pitää vaan nyt ottaa nämä työn alle. Mutta sellaisia juttuja on nyt tässä ollut. Ja joo, eipä mulla oikeastaan nyt muuta. Siinä oli kaikki valmiit, siinä oli kaikki keskeneräiset, siinä oli vähän suunnitelmia. Ei käynyt satamaan vettä. Toivotaan, että ääni on tallentunut nytten, eikä muutenkaan olisi mitään tuossa videossa semmoista häikkää, että saisin tämän teille nyt julkaistua sitten ihan vaikka tämän päivän aikana. Toivon vaan nyt, että saisin niitä kuvia tai videopätkiä otettua nuo valmistuneet vaatteet päällä, niin näki sitten vähän paremmin niitä. Mutta kiitos, jos tilaat. Kiitos, jos jaksoit katsoa tänne asti. Kiitos, jos tykkäät, kommentoit. Niitä on ihana lukea, niitä teidän kommentteja. Ja joo, kiitos. Ja nähdään seuraavassa jaksossa sitten taas varmaan joku sen kuukauden päästä. Ehkä jo aikaisemminkin, jos nyt olisi vaan aikaa ja innostusta kuvata. Mutta ihanaa kesän jatkoa ja lempeitä silmukoita ja ihania neule hetkiä ja kesähetkiä teille kaikille. Moi moi!